Moi, mä ajattelin nyt tehdä tällaisen videopostauksen, kun en ole pitkään aikaan videota tehnyt. Tosiaan, mulla on nyt koeviikko. Mä oon selvinnyt jo matikan kokeesta, psykologiasta ja musiikista. Ja sitten mulla on vielä huomenna ruotsin koe ja sitten on historian koe ja sitten se on ohi. Mä oikeasti niin toivon, että mä pääsen läpi, koska ei yhtään innostaisi käydä niitä kursseja uudestaan. Ja, mutta on sitten vähän iloisempaakin asia, eli mä sain kuulla, että me lähdetään perheen kanssa Pariisiin kesällä, koska mun iska aikoo pyörällä sinne. Joo, mä tiedän, se on ihan hullu, mutta siis se on ilmoittautunut johonkin Team Rynkkeby-juttuun ja ne niinku pyöräilee Helsingistä Pariisiin. Ja me mennään sitten sinne Eiffeltornin juurelle ottamaan niitä vastaan. Että semmoista, tosi kiva päästä ulkomaille, koska mä en ole ollut tosi pitkään aikaan ulkomailla. Ja sitten tosiaan aika vasta oli nuo meidän lukion bileet. Se oli tosi kivaa, näki kavereita ja pääsi tanssimaan ja semmoista. Eikä mulla tässä oikeastaan muuta ollut. Ajattelin vaan kertoa vähän kuulumisia, että mitä kuuluu, kun on postaukset ollut aika tekstipainotteisia lähiaikoina. Mutta eikä mulla muuta. Moikka!